Перестройка или мелко мукава, или лоб маша ее перестройка. Я тетушки их мысля или ее пален немам вапаутта пайса шита, мисте хю хавута. Да тетушки коко Венеелля или ее маташа шеммони кансалини ноушу. Алкоиши тетушки сиеля jossakin etelämmässä, mutta tuli tännekin. Kaikista suurin ongelma meillä oli kieli. Me olimme melkein ainut karjalaiset, minä tarkoitan karjalaisia, kansa, kelle ei ollut omaa kirjakieltä. No tietysti vielä vierellä meillä eletti vepsäläiset. Vuotena 1989 oli hyväksytty karjalan kielen Livin murtehen tai vepsän kielen kirjaimikot. Samana vuotena oli pietty karjalaisien ensimmäinen tiedekonferenssi. Tänä päivänä meillä on kaikilla Karjalan rahvahalla suuri ilo, suuri prosniikku. Puolen syösun perässä alkaa ruotua. Конференции, все он, куйсан это тиедо, практику конференции, все ними он карелазит рахвас, кели, культуру, да элоскейнот. Гостю Амели, тэхон праздника, нигё кучутту эйю, йога кохтиспей, он ихан кай тулду меян лэхэмбэзит, да лойтонбэзит, сугулазит, финно-угран рахвас. Он кучутту суурис линноспея тиедемиехи. Дай он эйю туллу кареласпея тэс районоспея мили гостии. Минэ мога рэкнуан тэнэ пэй пиэмэ суурэн пагинан тэс миян кайкис азиялуис, диялуис, айгамуксис. Качо кунугёй он кайке миян муан рахвас суаду ома валду пидия пагиной ома хэлоксэхнэ ielisi aikoiga. Sitten Karjalankin rahvasta nepee minä mugariknuan se suuri pagin pietee. Tai minun mielestä tulokset voi olla ylen pättävät, ylen suuret. Oli niin paljon semmoista ihmisissä innostusta, jotta tuli ajatus, pitäisi meillä järjestyä oma yhteiskunnallinen joku toimistojärjestö. Ja me keräytämme melkein samana iltana, kun se loppui se konferenssi. Eklen meillä oli karjalaisten kerähmön edustajien tai valtuutettujen neuvosto. Vastapäätä istui Viktor Milentjev Uhtuosta. Hän oli samassa siinä konferenssissa. Ja konferenssissa me valitsimme Pekka Zaikovin päämieheksi, johtajaksi. Siitä se alkoi Karjalan kulttuurin järjestö. Vähän myöhemmin se muutti nimensä ja siitä tuli Karjalan rahvahan liitto. Karjalaiset ylen aktiivisesti ruvettiin ruotamaan oman kansan tai oman kielen hyväksi. Seuran jäsenien voimin oli suotu aika äijän tärkeätä hommua. Heti oli perustettu oma pajokuoro, kumppani laulau, kansan lauluja tai omiekin. Ajat tuli muisin. Me rupeamme enemmän jo ellentämään tässä meidän elämässä. Tämä on kareeli, Karjala. Meillä oma muomon kieli on karjalan kieli. Ja muiset ajat tulti, että me emme enää siis niin kuin kainostellut, että me olemme karjalaiset. Me ellentimme, että me olemme tosi rahvas. Suuri rahvas, ei pieni rahvas, suuri rahvas. Meillä on oma kieli, meillä on omat kylät, meillä on omat rodnjat ja meillä on kaikki. Tässä on kaikki meillä. Kuinka ilman pajua? Myöhän tiedämme, että karjalainen rahvas ylenäjä suvaitsee pajattua.
Oma Pajo jatkaa omua ruotua tähän päivään suoten. Valmistaa uusia konserttiohjelmia, kirjoa folklorimateriaalia kylistä, tekee konserttimatkoilla. Liiton jäsenet hommattih niisi karjalankielisen lehen perustamista. Omaa mua ilmestyy vuodesta 1990. Alusta alkuan lehen tarkoituksena on ollut karjalan kirjakielen kehittäminen. Lehti on niisi suurena apuna kaikilla, keto pasutaa karjalan kieltä. Samana vuotena 1990 Petroskoin valtion yliopistossa oli perustettu karjalan tai vepsän kielen laitos. Sen johtajaksi tuli Pekka Zaikov. Eri vuosina laitoksen opastajia olti Nina Zaitseva, Tamara Staršova, Natalia Gilaeva, Irma Mullonen, Olga Karlova, Jelena Bogdanova ja muitakin. Monet laitoksen piestökkähät ruotaa karjalan tai vepsän kielen alalla. Opastajina kouluissa, toimittajina lehtilöissä, tiedemiehinä tai kääntäjinä. Samanmoinen laitos oli perustettu niisi pedagogisessa instituutissa. Alusta lähtien Karjalan Rahvahan liitto ruoto tärkeätä ruotua kulttuurin tai kielen alalla, yhteiskunnallisella tai jopa poliittisella tasolla. Sen ruovun tulokset ollaan näkyvissä. Järjestön monet suavutukset edetään tähän päivään suoten. Tuli aigu, kun ruvettiin kirjoittamaan opastuskniigoja, ja tuli aigu, kun pitäisi kehittää, nostua ja vardoja ja puolistua omaa kieltä. Sen takia rahvas tuli sinne meidän herroille ja sanottiin, että pitäisi Petrovskoi saavata nengoinen skola. Ja tämä skola avavui. Se oli ylen, kun minä tiedän, se oli ylen jygeruado. Ja pitää sanoa meidän namil tunnetulla ristikansalla Pekka Zaikov, i Svetlana Pasiukova, i Zinaida Strogalshikova, i Ludmila Markianova, i monet toiset, ken kannatti homoa kieltä. Se pandih ylen äijät väit, kun tämä skola meillä avavustas Petroskois. Skolas me koko päivän pagzima muaman kirjel Karjalan, vepsän. Suomen kielellä. Ja meillä oli hyvä mielis, me aina muistelemme, kun meillä oli moina babaanja, Anna Vasilievna Kouru. Ja hän vastaa lapsi, hän pakisi venäjän karjalan kielellä. Avutti suoritti lapsi, tai kui babaina vai pakisi heidänkin lapsienkin. Kaikki sen ämpi joukko tässä skolassa, kun minä ruovoin, oli 17 livgelästy, 17. Siellä opastui vieki Vasa Jeremiev, Aleksandr Vasiljan poiku, da siellä oli digitoidut. Ja vieksi ryhmä oli, o joukko oli onnako 12. Ot nämä oli kaikki suurimmat, a nykyään meillä on 2-1-3 henkeä. 18 klassassa minulla on 6, ja sitten 4-5 lastu. No, me olemme hyvä mielessä, että nämä ovat pienet joukkoiset no tullaan. Minä tiedän, kun tänään vuon. Школах ensimmäisessä klassa tuli 16 lastu, 16, ket rubeta hopastu makarilan kildu, minä vain tie, min lastu livgeläiset ja min venäjän karjalaiset, no men nyt von oli vain yksi liba kaksi, ja tänä von jo tuli 16, se on ihan hyvä. Samana vuotena Vepsan kulttuuriseura järjestyi. Zinaida Strogalshikova sitä johtaa tähpäivä suote. Joulukuussa oli vahvistettu Karjalan inkeriläisten suomalaisten liitto. Nyt on paljon enemmän näitä järjestöjä sekä tällä meidän karjalais-suomalais-vepsäläisellä kentällä, jotta kaikkia muita. Minä vain sanoin, jotta meidän nämä järjestöt, nämä järjestöt olti silloin ruotti ahkerasti. No, sanon, jota taisteltti omasta puolesta, omasta kulttuurista ja kielestä. Ja kaikki on säilytty. Se on oikein suuri suavutus meille. Joka kerähmö, joka karjalaisien kerähmö, joka
neuvostoh, kudai mat toimitah ruotah tässä, hos i piemihen tyvees, hos i opastuslaitoksen, opastusministerstvan tyvees. Myö olemo ensimmäiset, kiet olla siihen. Meidän kysytään, meidän kuultaa, meidän sanoo olla toisi varataakin, kun myö sanomo, kun jyrkää sanomo, pidä vuodia, denga, ida, denga. И сен во тетеве не мели пидал селите нет лайтоксет и нет мидал оли соботето ене мейдио. Карелан Рахпахан Литон Шуавутукшеја олла каншалисуш политикан комитетта, каншалисиан културијан кешкуш, Карелан Кијелини Чичелиушку кукла театтери. Тене вуотена Карелан Рахпахан Лито тајутау 25 вуотта. Нют айка он тојнија. Nykyaikaisessa maailmassa järjestö jatkau omua ruotua. Sen jäsenet keksitään uusia, nykyaikaisia konsteja, jotta säilyttyä tai kehittyä omua kieltä tai kulttuuria. Harjoimme nyt kirjoittamaan projektoja. Usein projektoilla pitää nyt suoja itselle varoa omaa toimintaa, kun nyt pääsee muu meille ei anna varoa, niin dingoa. Sitten se Valdi Vandal, kun se kirjoittaa projektaa, kun se rupeaa yhtyä projektoon kilpaa. Sitä nyt opastuimme ruodamme hyvin. Joka vuotta meillä on 2-3 projektoin todellutamme. Ja siinä projektoin mukaan ja projektaan vuoksuamme nyt varoa omaa kehityksiä, omaa toimintaa. Omaa aikaa liiton johtajina oltiin Pekka Zaikov, Mihail Goshkiev, Александр Волков, шита тош Пекка Зайков тули јохтајакше, шита оли Наталја Синицкаја, та хенен јалке, халитукшен јохтајакше оли валитту Јелена Мигунова. Кюшемукше, мелюттајко шила тема руато, Јелена вашту алнен. Ей, мелюттајс, неверна, е не областајс. Се тетеве на туа мосту, а пагинан бидејан не руа, туа проектан китутајан не руа. Yleinen jo rahvastu, sinun tiedä, sinä äijän rahvastu tiedät ja tunnet ja heissä se jo opastut, kui pidä itse tehdä vedeä, kui pidä oikein sanoa, kui pidä puolistua Karjala Zimuga, kun se ei ollut yleinen jäl jyrkähä, ei ollut lieviä muka. Se jo pidä siihen opastua. Tämä yhteiskunnallinen ruoda, se jo ottaa äijä vägiä, aikuakin. Kois vie rodo i kai koko perhe se jo ukoda pojat se jo tietää kun mamma on moina vagi rodo ko pojolla što hei ei ole kois myöhä tulo oli ba jo lähtö kaikin elendetä se on tärkeä. Karjalan rahvahan liitto ruoto tai nytkin ruotau yhteisruovossa piirilöin tai omien alaosastojen kerran. Vit ne karjalaiset kumpaset Petroskoissa eletään, ne kaikki ollaan kylistä. Heilläkin sydäntä kivistää omista kylistä tai omasta rahvahasta. Meillä on piireissä omia osastoja ja Karjalan rahvahan liitto yhdistää kaikki. Karjalan rahvahan liitolla on oma linja. Kieli, kulttuuri, koulutus ja karjalaisten kylien, kaupunkien, missä karjalaiset eletään kehittäminen. Kaikki karjalaiset muistetaan siitä, jotta he ollaan kuitenkin se kansa, kenen antaa tällä alueella, tällä tasavallalla nimeen. Siinä mielessä meillä on oikein suuri huoli.